Karelia Grill Lappi. Pieni ja pippurinen ulkotulisija, joka voi laittaa semmosenaan terassille tai omakotitalon mökin pihalle. 55 senttiä on halkasia. Runko koostuu 2 osasta, eli kulkee pienessä paketissa. Löytyy isoa tuhkalaatikkoa alta, arinaa irrotettavana ja 1 käännettävä taso, jonka päälle voi laittaa esimerkiksi muurinpohjapannua, pallonatapannua tai isompaa riviä. Muuten loimulaudat käy suoraan tänne ulkopuolelle ja hyvinkin monipuolisesta tulisijasta kyse.